Pimpeli pom tyyne tiellä. Nyt mie romahan, kun miul on sattunut niin ikävöit assiloita. No mitä miulle on tapahtunut? No miehän kuulkaas kerro, mie en kestä, mie romahan. Vesi hissisi hississä. Pimpeli pom. Pimpelin pom. No mie kuulkaas tapasi männeellä viikolla sen kuuluisan Heinon Hannan Raumalt. Arvaa mitä se daami selitti miulle. No sehän kuulkaas ehdotti miulle tään leikkaus- ja hiusten pidennysoperaatiot. Vaikka kuulkaas miulla ei oo piässä mitään vikkoo. Vesi hiisisi hississä. Pimpeli pom. Mie romahan. No mie sit näyttelin Hannalle, et joo, mie suostun tähän tään ja hiusten leikkausoperaatiohon. Mie romahan. Tää leikkaus on jo ensi viikolla. Toivottavasti tää Hanna on minun luottamuksen arvoinen. Mie romahan nyt. Nyt minun pitää mennä. Heipat tieltä.